Ei voi olla niin, että toimittaja on jossakin kuplan sisällä ja sieltä vaan kattelee yhteiskunnan toimintaa. Kyllä sen pitää tuntea toimijat, pitää tuntea toimijoista tietää sen verran, että muutakin niiden toiminnan taustalla on motiivina kuin se pelkkä puolueohjelma. Eli siinä vaiheessa, kun ruvetaan analysoimaan jonkun poliitikon tekemisiä, niin silloinhan pitää yrittää löytää niin kuin sen ihmisen taustalta jotakin sellaista, joka kertoo, että miksi se tekee noin. Tuossa journalistissa olisiko ollut viimeisin meidän ammattilehti, niin oli Jan Hurrin haastattelu. Ja mulle jäi mieleen siitä haastattelusta yksi semmoinen taittopalaksi nostettu sitaatti, jossa hän sanoi, että taloustoimittaja on juuri niin hyvä kuin hänen paras lähteensä on, tai hänen lähteensä ovat. Mun mielestä siitä voi ihan hyvin heittää se taloussanan pois ja sanoa, että toimittaja on juuri niin hyvä kuin hänen lähteensä ovat. Ja mä komppaan Harria tässä täysin sillä tavalla, että ne lähteet ei voi olla Herra Paratkoon Wikipedia tai joku tällainen. Mitkä on ne tahot, joihin toimittajat luottaa? Tässä oli mun mielestä hauska esimerkki. Keskuskauppakamari julkaisi tiedotteen tästä rahoitusmarkkinaverosta, että se tulee nostamaan tai syömään eläkeyhtiöiden tuottoja 430-550 miljoonaa euroa. Ja sitten siinä oli samassa jutussa listattu keskuskauppakamarin uutinen oli, että nämä viisi hanketta tuhoavat Suomen tulevaisuuden, rahoitusmarkkinavero, rikkidirektiivi. Ja tämä oli lähestulkoon yksi yhteen, olisiko ollut Ilta-Sanomissa vai Iltalehdessä, uutisoitu. Ja nämä samat luvut pyöri samana päivänä, lähtee spinnaamaan tosi nopeasti mediassa. Tosi monessa mediassa käytettiin näitä samoja lukuja, mutta kukaan ei ollut ilmeisesti soittanut esimerkiksi työeläkevakuuttaja Telaan ja kysynyt, että mihinköhän laskelmaan nämä luvut perustuu. Niin onko jotakin tahoja, keiden kanssa toimittajat liikkuu niin paljon, että tieto otetaan annettuna, että faktatarkistusta ei välttämättä tarvitse tehdä tai sitä ei ehditä tekemään. Ota ihan kierros, Harri voi aloittaa. Mä luulen, että tämä, mistä nyt puhut, niin liittyy tämmöiseen niin kuin nettijournalismiin, että jos sieltä lähtee tiedote keskuskauppakamarista, niin hyvin nopeastihan se laitetaan niin kuin lähestulkoon niillä tiedoilla. Päteekö tämä myös muihin järjestöihin? Esimerkiksi jos Greenpeace laittaisi tiedotteen tai joku muu kansalaisjärjestö, niin saako ne yhtä hyvin läpi sen? Onko meillä tahoja, kenellä... Se menee ehkä Greenpeace 2. ja keskuskauppakamari 2. Se menee niin kuin niiden mielipiteenä. Mutta tähän nimenomaiseen asiaan tai juttuun näistä eläkeyhtiöiden hommista, niin sehän oli jo viime keväänä tämä Telan laskelma ulkona. Että nyt mennään jo toista kierrosta samoilla numeroilla. Millä tavalla naistenlehdissä kuitenkin on tosi paljon tuotejuttuja, että saatte varmasti tuotelahjoja ja toimittajat lähtee erilaisiin matkoille muotijuttuihin seuraamaan Pariisiin tai Milanoon ja näin, niin kuinka paljon nämä vaikuttaa teidän journalismiin? Jos nyt vaikka otetaan tuo Pariisi ja Milano, jossa vuotitoimittaja tai sisustustoimittaja käy, niin käy ihan lehden rahoilla ja ihan niin kuin inspiraatio- ja trendien haistelumatkalla, että ne ei ole tämmöisiä niin sanottuja kutsumatkoja ollenkaan, että ne on ihan työmatkoja, koska tämmöisen lifestyle-toimittajan työnkuvaan kuuluu se, että käydään Pariisin messuilla katsomassa, mitä tapahtuu, että ei siellä Chanelit ja Vuittonit nyt kauheasti meille niin kuin lähettele mitään tavaraa, mutta totta kai meillä tulee tuotenäytteitä toimitukseen, ja koska lehdessä käsitellään kaikkia kivoja tavaroita ja esineitä ja asioita, niin tietysti meihin pyritään vaikuttamaan. Vaikuttaako se minkä verran sitten, että jos jotkut merkit lähettää niitä kuin se, että joku toinen merkki ei lähetä, vai käyttäkö te aktiivisesti poimassa sitten, että vaikuttaako se lehden linja, että minkä tyyppisiä juttuja tehdään? Ei se nyt vaikuta siihen, että kuka lähettää kuinkakin paljon, koska kyllä toimittajat seuraa sitä alaa, että kyllä ne tietää, jos on auennut joku kiva pieni kauneustavaraputiikki ja siellä on joku ihmeellinen öljy, mikä nyt pitää just saada, niin kyllä sen voi ihan käydä vaikka hakemassa sieltä ja kuvata lehteen, jos se on hyvä tuote. Ja täytyy sanoa, että aika monet tietysti valmistajat kyllä ei ole lähettää, että ei me mitata, että kuka lähettää enemmän, että siitä ei ole kyse.